Terve. Keskiviikkopäivä. Nyt se tempun teki. Satoa lunta 5 senttiä, vai 5 senttiä tuohon jäätikön päälle. Nyt ei enää näe niitä jäätikkäkohtia. Ja joka askeleella ihan arvotus, mitä siellä on alla. Ja joka sitä on. Tää on tää. Tulee uninvahtimisjakkara. Joo, sairaalassa pyörähin tuossa tänään. Ihan lääkäriaika oli. Pikkasen muutettiin lääkityksiä. Tänne on jonkun verran ihan yksi vanha pois ja kokonaan uusi tilalle. Kahotaan nyt toivon mukaan, siitä olisi vähän apua enemmän. Ensi viikolla se magneettikuvaus. 11. päivä alkoi se keskiviikko. Selän ja lonkkien alueelta. Mut sitä tulin tähän nyt kertomaan vähän vakavampaa asiaa. Eli tää vuosi on lähtenyt todella hankalasti käyntiin. Valittaa en haluaisi, mutta jotenkin on niin kuin niin uupunut ja väsynyt olo. Tää on oikein jaksa mitään. Kotitöihinkin, mitä täällä nyt on, lähinnä nyt uunin lämmitystä ja puitteen ottamista. Ja kanojen hoitoa nyt pitää itse pakottaa lähtemään siihen ja tekemään. Et ei niinku, ei pääse kehumaan tätä alkuvuotta. En tässä nyt montaa päivää olla mennyt. 4. päivä, kun se on. 4 päivää. Jotenkin semmonen olo on niin kuin jatkuvasti, että haluaisi vaan käydä pitkälle ja silmät kiinni ja nukkumaan. Vaikka nyt ihan kohtalaisesti on saanut yöt nukuttua, mutta ei tää niinku tällä hetkellä oikein huippuu ole vointi. Toivon mukaan se nyt vaan johtuisi jostain lääkkeestä. Ja tai epäilys on, että tuo lääke, niin mikä nyt lopetetaan, niin se voisi johtua osittain ainakin siitä. En tiedä. Nihkeä ja hankala on. Olen miettinyt kanssa sitä asiaa, että paljon olisi videoaiheita jatkoakin kohti, mutta nyt ainakin loppuviikkoa kohti näyttäisi tuo pakkanen kiristyvä ihan reippaasti, niin ne ulko kuvaushommat jää kyllä nyt lauhemmille keleille. Nytkin on 10 astetta ja taitaa hipsiä ylöspäin koko ajan. Kirreimmäksi pakkanen. Eikö se niin ole, että se lämpötila laskoo ja pakkanen nousuu? Ainakin minun mielestä. Niin näitä muuten asiasta toiseen ja kolmanteen, niin nämä on näitä edelleenkin, mitä on näyttänyt näitä saappaita, niin todella hyvät saappaat täällä kotihommissa. Ei palennut varpaat, vaikka raktoriakin laitteli sillä useamman tunnin tuossa pakkasessa, niin varpaat ihan lämpimänä. Eikä hiostu. Mutta se pitää muistaa, siellä luki siinä ihan ohjeessakin, että näitä ei saa kovin lämpimässä kuivata niin kuin uunin vieressä tai tälleen. Tässä nyt esimerkiksi just mietin, että tämä on vaaratilanne, kun lukko on niissä, että saattaa kutistua, jos liian lämpimässä kuivaa, niin se kanalahomma, mikä laitettiin se Ossi lämpötilaa vahti eilen siihen, niin just se lähti erittäin hyvin toimimaan, silloin se jäi 9 asteeseen sen, sehän on korkeammalla kuin se mittauspiste, mikä antaa sisälle lämpötilan.
tietenkin lämpö nousee ylöspäin ja katorajassahan varmaan kaikkein lämpimin. Niin seurasin sitä nyt eilisestä iltapäivästä tähän hetkeen. Kohta tullaa puolipäivä. Vuorokauden kohta ollut. Niin se pyörii se lämpötila ihan siinä 7 ja 8 asteen välillä koko ajan. Nyt tiputin yhdellä asteella sen 9 asteeseen. Katsotaan miten se vaikuttaa. Ja nyt se luppaa ihan reippaasti kiristyvää pakkasta, niin toimiiko se edelleen siinäkin sitten. Onko se yhtään parempi, kun ne on ihan jonninjoutavia ja sieltä syvältä noissa halvoissa öljypattereissa, niin se termostaatti, se ei kyllä pidä yhtään niin kuin pitäisi. Toivottavasti tuo lämpötilavahti nyt toimisi paremmin. Et sehän on sisäkäyttöön, mutta ehkä jos se toimii, niin siihen voisi tehdä jonkun vaikka pölysuoja, nyt sitten pölyvä menee. Että se kanalan kosteuskin on vähän laskenut, että se ei enää ole niin korkea. Kolmisen pesällistä nyt polttaa, niin sillä pärjää, vaikka pakkanen kiristyykin, niin seuraavan päivän. Pitää nyt kahtoa, mikä tämä tilanne on. Pitäisikö ihan ottaa oikeasti niin lepopäiviä paljon enemmän ja huilata. Ja vaikka niin mukava onkin näitä videoita tehdä. Ja lueskella teidän kommenttia ja kuulla teidän kuulumisia. Ja vähän on sen tyyppinen olo tällä hetkellä, niin kuin en nyt oikein lähettää homma. Niin sanotusti ei lähde rullaamaan. Nihkeä jäykkä on ollut tää alkuvuosi. Kivut on ihan entisellä, ne ei ole muuttunut mihinkään päin. Välillä seilaa ihan sanotaan sitä 1-10 asteikolla. Niin no ei, kympin kipuja ei ole ollut kyllä onneksi. Mut välillä semmoista lähes kivuttomia hetkiäkin on. Mutta se oli keskiarvo siinä 5-7 välillä on niinku ihan jatkuvasti. Mut toivottavasti ette häviä kanavalta, vaikka välipäiviä nyt tulisikin vähän useammin videoiden kanssa. On sen tyyppinen nyt kyllä tää homma, että tuntuu, että tarvitsisi vähän lepoa. Videoita tullaa kyllä jatkossakin ihan varmasti, mutta ei ehkä ihan niin useasti. Minun pitää nyt lähteä liukastelemaan tuonne pihalle, pitäisi tänne ottaa noita puita lisää. Ja tääkin selviää nyt, jos vaan jaksaa joka päivä tämän lämmittää, niin ilman sähkölämmitystä, kun täällä on nämä kaikki vesijutut, niin se on pysyttävä lussan puolella koko ajan. Kyllä se hyvin pitää tämän, kun tämä kolme pesällistä lämmittää, niin se on koko tämä tiili- ja kivikasa ihan lämmin. Ei se enää seuraavana päivänä lämmin ole, mutta ihan kätsisysteemi, jos vain jaksaa puita kantoa ja lämmittää. Mutta ei kun hyvä keskiviikon jatkova ja eiköhän tää tästä vielä lähde nousemaan. Vähän on, niin kuin sanonut jo monta kertaa, huonompi ajanjakso. Mutta kaikesta huolimatta niin yritetään pysyä positiivisena ja hyvillä mielin. Yritetään myös, vaikka nyt ei koko ajan olekaan, mutta
Eihän siinä. Ei kun morjesta.